sitten suoraan. Ja menee takavinohon sulle tämmösen ison kasan jälkeen. Elikkä tästä nyt tän jälkeen, niin sulle taakse pyörit. Sinne, niin täytyykin olla. Joo. Näkyy. Ei näy mitään. Sitten täältä vasemmalle. Sitten menee kohti jotakin reunaa, tonne noin pyöreesti. No joo, siitä tosta noin. Se on tästä, joo, tämä takaa näin, ei oo mitään. Se menee pyöreesti tuohon reunahan. Ei näy mitään. Sitten tonne taakse jatkuu, tonne hallin taakse. Ei. Sitten täältä... Joo, mutta ei mene tässä kartalla. Sitten lähtee tästä niin hallin jälkeen mulle tänne etuviistoon. Toisen hallin taakse. Varo hiljempaa, että sitten näet kyltit. Sieltä kiertää sulle päin pyöreesti. Joo. Näin. Ei näin. Odotapa sitten tota hetkoneen. Menee tolpan lähelle. Ootas nyt, onko se siellä se tolppa? Se on tuo tolppa tuossa. Sen vierestä siitä suoraan tonne tota, tolpille, tolppien väliin. Siinä on kyltit. Se. 9, 7 sulle sinne. Joo, siitä. Sitten suoraan tonne. Ja se on todennäköisesti, saattaa olla tän kasan täältä takaa ja sulle pyörii koko ajan. Tai sitten, ei kun se oli aiemmin jo tosta, mutta pääseekö sieltä läpi? Pääsee vasta. Joo, se oli aikaisemmin tossa. No, elikkä nyt siitä näkyykö mitään siinä välissä. No, odota sitten tota... Joo, menee siitä suoraan. Aivan tästä päädystä. Ei toskaan. Mitä ei. Ja tänne mulle vähän etu. Ja sitten sulle pyörii tän kasan jälkeen niin takavino. Ja siitä pyörii varo vastaan tulee, ettei tule. Joo, ja sitten tota rauha. Siinä vaihtuu kartta hetki. 9 lähtee tänne mulle. Menee niinku... Täytyy olla täältä alakautta joo. Suoraan. Sieltä kautta, niin joo, tänne ja täällä tekee sitten koukku ja menee sulle takaisin. Takaisin. Joo, takaisinpäin. Tässä koukku vaan ja U-käännös. Ei näy mitään. Noin 10. Mä ehkä katso, ettei oo mitään. Ettei tossa nyt jäänyt mikään sakkeen. Hetki pieni. 9. 7, 8, 9. Varmaan mennään suoraan. Joo, justiin, elikkä suoraan tästä. Tohon kiinni tuohon rakennukseen ja sulle päin lähtee taita. Ihan täältä näin. Ja sitten sulle, ja sitten menee... Joo, tänne nurkalle, mulle päin. Ja tänne taaksepäin. Menee nyt sitten... Ei, menee sieltä... Tuossa nyt. Mä ajattelin. Meneekö se tästä välissä? Tästä ylös. Joo. Joo, tosta ylös. Varmaankin tämä se on.
sinne sulle kiinni siihen ja sitten tänne mulle johonkin rakennukseen. Se on tässä varmahan. Ja sitten se lähtee sulle sinne. Se on sinne niin. Tuolta päässä. Ei, siellä mitään on pois. Sitten oota. Sitten tänne joo, suoraan nyt. Mennään sieltä alas taas tuolta. Meneekö se siitä? Se menee siitä. Joo, siitä. Sitten kiertää sinne sulle vasemmalle täältä päädystä jostain. Olisiko se siinä? Ei se pää. No ei se valotolppa. Ei oo, ei näy valotolppa. Elikkä tänne, eikö sieltä päin? Joo. No hyvin. Siitä suoraan. Ja nyt on jotakin kasoja mun puolella pitää olla. Siis, joo. Niin kyllä tässä on noita tolppiakin tuloa. Joo. No sieltä välistä. Ja sitten ottaa tuolta ton, mikä tuolla on. Se on siitä. Joo, se sulla. Kyllä. Suoraan. Joo, taittaa näin. Ja sitten tulee jotain rakennus sun luona. Eikö? Siellä ei olekaan. Mene suoraan vaan vielä. Sulla 90 pitäisi päästä. Se oli äsken, mutta tämäkin. Se on rakennus. Se on varmahan se. Joo, rakennuksen lähelle. Ehkä on rakennusta. On tossa. Kyllä se on siitä. Joo, tästä näin. Sitten sinne niin. Mulle. Joo, siitä näin. Tätä reunaa sitten suoraan tästä ihan sitten rakennuksen viertä. Suoraan vielä. Tää on 50. Suoraan ja tuolta niin pyöreästi mulle. Kato, ei pääse kauan tänne mulle. Ja tänne mulle taakse, näin. Ja sitten menee suoraan kohti toista rakennusta, melkein kohti toista rakennusta. Tämä. Joo, tonne noin, katsotaan täältä oikealta, joo justihin. Oota, pääseekö tuolta vielä vähän? Ei siitä pääse. Eikö ollut mitään siinä, ei. Sitten sulle. Peruta vaan pois tästä ihan lopuna, kun ei tässä mitään ole. Sinne sulle päin kuitenkin lähtee. Tonne johonkin nurkkahan ja sitten sieltä nurkkaneen joku puskan ympäri. Sieltä kautta. Mikä sulle? Tänne mulle päin. Ja ootas nyt. Onko se, se on siinä se puska? Sieltä vaan ja sitten mulle pyöreästi. Tähän talon reunalle. Ei taitu. Mä tänne mulle suoraan. Sitten menee tänne mulle päin tästä. Tuonne johonkin olis nyt jotakin kasaa kohden. Se oli jo siinä varmaan. Sitten sulle taakse. Sulle taakse ja menee tonne noin Minne? Odota. Tuonne noin suoraan. Otas nytten niin. Joo, tästä näin suoraan vielä. Ja tänne mulle pyöri. Joo. Sitten menee siitä vasemmalle. Tämä vaan suuri. Joo, siitä vasemmalle. Ja sinne talon taakse mulle. Näin. Sitten suoraan etuviistoon talon jälkeen heti tästä. Ja 4-6. Sitten suoraan eteenpäin. Ja sitten tonne alas, sinne vasemmalle, siitä. Odotas nyt, joo, siitä suoraan. No. Menee näiltä paikkeilta sitten no joo, se on tuolta, niin tonne. Tätä reunaa, mun reunaa ihan tästä, joo. Ja sitten sulle siitä, ja sitten mulle päin. Ja menee menee hassusti. Ei tässä pääse mitenkään hassusti. Ehkä tästä nyt kiertää sitten sulle sinne. Mulle tänne. Joo. Ei se tuoltakaan pääse. Ei. Tuolta takavinosta tuli tie. Menee tosta suoraan. Sitten suoraan. Lähtee taittaa sulle sinne niin. Joo, sitten ota 42. Meillä on tässä mulle tänne taakse. Varo. Tuloa pari autoa. Sitten suoraan ja tänne ylös taas. Joo, nyt menee taas sinne ylös tosta. Siitä suoraan tuonne ylös. Ja
nyt menee sinne aivan perälle. Aivan tänne perälle. Joo, mä siitä. Mene sieltä kun. Ja tonne mulle päin. Tänne näin. Yes. Sitten täältä se laittaa sulle tiukkaa. Joo. Suoraan. Tulee tie, niin tietä oikealle sitten pääset. No sitten varovasti näin. No suoraan vaan. Joo, me ylitte. Ylitte ja sitten tota niin tuloo joku iso piristys ja siitä etuvinoho sulle. Me sieltä vielä sinne kauemmas. Ootapas hetkinen. Se on tuonne noin, tuota oikean puolta. Joo, tuonne lähtee toi tie, niin se on tätä puolta. Joo, ja sitten tota... Joo, se tulee sieltä just näin. Sitten tulee sulta niin 1-9, niin mennään toisesta sulle. Ei siitä vielä, vaan seuraava. Tämä. Se siitä välistä. Tämä. Joo, sitten mä otan mitan hetki. Menee tota, multa tulee risteys tässä. Joku 25 metriä tähän näin. Menee sulle etuvinohon sinne niin. Se on aika loiva se etuvino. Sitten lähtee suoraan menemähän niinku tonne. Mitäs nyt? Tää menee suoraan. Tästä tulee tota tee. Odotapa hetki, mä katson tota. Isompi risteys. Menee yhden ylittä. Mehän tultiin tosta varmaan yhden ylittä. Joo. Sitten kääntyy heti vasemmalle. Siitä sulle vasen. Tulee kaksi isoa polkua, joiden ylitte pitää päästä. Olisiko siinä nyt se ensimmäinen? No, kumpi puoli? Ota täältä multa, tuolta suoraan. Täältä. Sitten tämän jälkeen, nytten niin sulle vasemmalle. Siis tuolta noin, ja sitten vasemmalle etuviistoon. Siitä. Ota se on tosta, tuonne noin kuitenkin. Sitten tulee yksi polku sulta ja sitten tulee isompi risteys. Katsotaas pureeko. Sinne meni varmaan polku. Joo, onko tuolla mulla niin polkua? Vittu ei oo. Itse asiassa me ollaan liikaa nyt tultu. Joo, me tultiin vähän liikaa. Mene sinne uudestaan. Otetaan uusiksi. Mene sinne. Tää on se iso risteys. Mene. Ota vielä vähän eteenpäin. Olisiko se tosta seuraavasta vasemmalta? Pääseekö siitä 90? Periaatteessa. Ei pääse. Elikkä kierpä tästä tänne mulle päin takaisin. Niin mennään tuohon edelliseen. Elikkä tota... Se on tässä nyt joku näistä se täytyy olla. Se voi olla, että se on sitten täältä... Ota tää perimmäinen tästä. Otetaan tätä kautta. No joo, 83 siitä. Hyvä. Siitä suoraan. Ihan hissun kissun ajat, niin lähtee etuviistoon sulle siitä. Ja sitten tota, menee vielä sieltä kauempaa. Täytyy olla näin ja sitten tänne mulle päin. Just näin. Sitten menee, tulee, odotapa hetkinen. Tässä tulee tää iso risteys, joo. Sulle... Tuolla on kyltti vasemmassa. Onko se mihinä siinä kohtaa? Ei kun ei olekaan. Joo, elikkä tota... Mä arvon, että... Menet vielä suoraan tästä. Ja menisikö se nyt sitten siitä... Käännypä ihan 90 sinne niin... Katsotaan miten tää nyt... Vielä tonne päin. Siitä pääseekö siitä välistä? Taitaa päästä. Sitten tuloo... Tuliko sieltä etuvino? Sitten lähtee sinne sulle. Tässä on tää toinen, joo. Sitten...
sitten... Odotapa hetkinen. Sitten menee... Pitäis lähteä mulle kaartaan. Koitapas tonne noin nyt kaarrosta. Joo, justi. Joo, nyt löytyy kuule 5-3 jukkaa. Vittu kun ne heijastaa saatanasta. Sitten tulee seuraavahan risteykseen. Se on toi jälkimmäinen. Mitenköhän ne menee siinä? Näkyykö siellä välissä kyltti? Tuosta se todennäköisesti menee tuonne. Ei näy mitään. Katoppas. Me täältä kautta. Me nähdään kun me tullaan täältä. Niin. Se ottaa siitä ja sulle sinne 9. Joo. Sitten tota se lähtee vähän tänne mulle etuvinoha. Kyllä, justiin näin. Sitten odotapas taas tota... Menisikö se sinne? Joo, mulle voi se. Peruutapa vähän, niin otetaan mitta tosta äskeisestä. Se on sun tota... Etuvino. Joo. Otetaan siitä tota... Vähän niinku... Se menee tonne. Kyllä se menee tota suoraan, tota vasenta linjaa. Joo. Ehkä siitä tänne mulle päin. Tätä sulle. Joo. Sitten odotapas hetkinen, mitäs vittu me tullaan tähän? Eikö se pitäis tulla? Ei. Tossa on ainakin kyltti. Ei meidän tähän pidä tulla. Ei vielä. Mä en sinne takaisin. Sotaneen ylitte. Anna ollut pitkät vaan. Me mentiin tuosta, eikö? Joo. Joo. Se oli siellä jälkimmäinen, mutta varmaan. Niin oli. Eihän siellä näy mitään. Ei näy. Okei, mennään siitä. Vittu, toi nyt toimis niinku joo. Elikkä se menee yhden ylitte, elikkä tämän ylitte. Tästä näin. Joo, siitä vaan. Näin, elikkä tähän nyt yksi ylitte. Tässä on nyt toi... Tässä on nyt väylä. Mepä sinne päin, siihen urahan. Ei, tuonne noin siis. Tuosta ei mene kato etuvinoon, niin se on varmaan siinä siellä puolella se etuvino. Kun tuolta tullahan tänne mulle päin ja sitten odotus nyt. Missä kohtaa me ollaan? Hetki pieni. Me tultiin tässä. Tota niin. Tässä lähtee vaan. Kierrä ympäri taas. Mennään uudestaan tuonne, takaisin tuonne isolle polulle. Mä etin tähän tuo liittymä, niin siinä sitten tiedetään mihin on ollut. No ei nyt peruuteta vaan. No siitä niin ja sitten sinne suuntaan. Joo, taittuu. Mennään. Joo, elikkä vielä tästä nyt suoraan ihan tonne ylitte ylitte. Seuraavasta. Elikkä me sinne vielä. Eli tota, me tullahan nyt tuolta jostain. Me tultiin täältä. Odotapas siinä sitten. Stopparatta, hei. Ja tuossa muuten, joo. Tuossa on tuota... Se on siitä. Okei, joo. Elikkä tota... Joo, tos menee toi, joo, tästä näin. Sitten sinne sulle vasemmalle etupiistoon. Odotas, eihän se ollut, ei ollut tuolta, ei, en mä mennään usko. Näin. Joo, sitten taittaa vähän mulle päin. Ja taittaako vieläkin, meneekö se, tota niin, niin. No se menee tuohon tielle. Joka tapauksessa. Ei, se menee ennemmin siitä, eli siitä pitäisi päästä jo. Joo, siitä se on sulla. Jos sulta tulee sieltä, lähtee etuvinokin. Katoppa. Meneekö sinne polku? Menee. Elikkä suoraan tästä nyt. Sitten tulee toi Y-haara. Odotas nyt tässä. Joo. Joo. Sulla. Elikkä tätä mun puolta. Kyllä. Joo, just näin. Sitten tulee tässä risteyksiä. Menee tästä suoraan ylitte, sitten tulee lisää risteyksiä, niin tästä sulle vasemmalle päin siitä. Odotapas hetkinen. Joo, se vois... Näkyykö siellä mitään? Se menee tohon sitten tohon isolle polulle, mikä tuolla on se. Sinne niinku vasuri. Oliko siinä? Ei.
Oota, katsotaan. Ei oo mitään. Anna mennä sinne. Näkyykö? Ei näy. Just mulle. Joo, sulle päin siitä. Ja mun puolimmaasta. Onko tässä kaksi suuraa? Oh, joo, tästä mun puolimmaasta. Eihän tuolla. Ei oo mitään. Eli tästä nyt suoraan. Ja sitten tulee sulle 90. Ennen niin... Se on siitä. Jos se on 90. Niin... Katotaas vielä tuolta vähän kauempaa. Tai otas hetki. Kun se on sinne, niin sinne sulle. Joo, näin ja... Sitten sitten menee vielä... Ei. Käännä siitä vaan. Tää on vähän tämmöstä tanssimista. Ei me ollaan päästy mihinkään. Ei, mä vielä täältä uudestaan. Katsotaan vielä vähän kauempaa se. Nyt me ollaan niinku oikealla reitillä, mutta siitä niin sulla. Eiks ollut tästä jo just? Ei ollutkaan vittu. Mutta tossa on laput. No, anna mennä vaan tuon perutupakalla. Ehkä täältä näin nyt. Se saattaa, että se otetaan noin laput tuosta. Siitä nyt sulle päin pitäis päästä. Ai tosta suoraan. Vähän väärässä paikkaan, mutta sinne niin, kuitenkin. Ehkä haetaan nyt siellä sun puolella, se on... Oota nyt, mihinä se on se? Ja tästä vasuri. Ja vittu, nyt kun me hukattiin sen turhansa. Ei. Siitä niin. Suora. Katsotaan nyt se tura täältä. Stone. Vasemmalla. Joo, tässä on se. Joo, tässä ollaan nyt tänne mulle päin. Elikkä nyt tarkkana. Katsotaan vähän kauempaa siitä. Vielä vähän kauempaa. Tosta me mentiin. Eihän siinä näy kylttejä. Ei, katso vielä vähän täältä kauempaa. Siinä menee taakkaan ja siinä. Ota siitä vaikka. Tästä. Joo, sitten mennään vähän sinne. Vasuriin päin. Vasemmalle. Jos nyt sitten katsotaan. Joo, vielä suoraan. Ja sitten se etuviisto mulle. Elikkä se on... Kyllä se on tästä nyt sitten. Odota vielä hetki, rauha. Se pitäisi olla niinku koko ajan etuviisto. No... Ei. Mitäs vittu? Olisiko se ollut? Ei. Siitä. Nyt sulle päin enemmän. Olisiko se ollut vielä tuonnempaa sitten? Tää vähän aamuttaa näitä polkuja. Katoppa vielä sinne päin. No, mutta se on yksi ja sama. Ei anna mennä vielä vaan suoraan. Pitää nyt kartoittaa tää vielä. Joo, vielä. Tääskin olis sulla. Katoppas. Onko siellä kylttejä? Tuolla on. Se on tämä varma. 31. 31 sitten siitä. Joo, ajeta siitä nyt. Koitetaan miten käy. On se tämä, pakko se on. No, se elikkä suoraan. Joo, sitten täällä niin se ottaa vähän tänne mulle. Elikkä kieltä se voi olla, että se on tuolla. Täältä. Joo. Näin ja sitten sulle päin. Just näin. Sitten menee suoraan pitäis päästä. Ei vittu. Tuli liikaa. Ei, ota, tonne noin. Katsotaan nyt tästä Ei tässä näy mitään. Tänne mulle päin. Ja nyt tänne etuviistoon mulle. Olisiko se... No se on pakko olla täältä. Tästä näin mulle etuviisto. Se on tämä näin. Otetaan takaperin vielä tämä. Tuolta otat ne kyltit sieltä. Katsotaan. Ne nyt sitten siitä jo. Ei pääse kauempaa. Ei, 8. No, ota se sinne ylös. Ja nyt mennään sieltä vielä takaperin. No, elikkä tästä niin vielä vähän takaperin. Katsotaan varmistetaan vielä yksi. Elikkä miten se tulisi se On ollut vaan kaikki. Ei ole pitkät. Eikö? Eikö miten se nyt? No, kyllä me pärjätään. No niin nyt. Elikkä ootas nyt. Tuonne vai
Katsotaan sieltä. Joo, ja sitten mene sieltä vasemmalle. Vasem? Joo, vasemmalle siitä. Mä tuloa vasta. Ei se haittaa, tänne mulle päin nyt tästä. Käy nyt tänne mulle. Joo, aja siitä taulujen läpi. Se oli tuossa. Ei, sitä ei tarvitse ottaa, mutta... Mutta hei, katsopa, peruuta. Joo, 3-1 se on. Me otettiin se jo. Tästä tänne mulle päin. Sitten? Joo, tänne mulle päin vaan. Nyt mennään niin jattia korjaan. Elikkä tohon risteykseen ja täällä nyt joku paal. No se mun puolelta. Ja heti sulle. Ja sitten onko se tonne mulle päin? Tänne. Tästä. Anna mennä tästä. Oikein. Joo, mulle oikealle tästä. Ei tosta pääse. Ahaa, 5-3. No 5-3 sieltä kans kaveri sitten. Otetaanko se yksi kerta? Näytökulma. Joo, se otetaan yhden kerran. Joo. Aja sen läpitte. Joo, ja sitten sieltä ja sitten tänne mulle päin taittaa. Sitten tähän tiellä ja oikealle ja jatille.